Kiitoksia hyvistä videoista. No ei mitään. Kiitos, kiitos. Jänni sanoi heti, että ei tarvitse. Sillä pelviä jo kaikkea hyvää ja mitään kokonaan. Kaverin ottamaan varttia. En tiedä, ehkä mä en osaa arvostella. Arvostella on pystynyt, mutta kyky menee. Ja
Varmaan viien aikaa tulee laittaa sen saunan päälle. No niin. Joo, niin mä luulin, että kuudesta no niin. Alkaa se sauna viien aikaa. Niin.